Normi vois mennä kohta. Eikä pitää ehkä lämpää kuin ihan kylmille. Mä oon ihan surkea. Nyt ne kuorit lähti jotenkin. Vois mennä nyt sinne Normiin. Ei oo ihan helppoa tää pelaaminen aina. Tosiaan mun aikaa videoituu. Haluatteko te, että mä menen ränkkättiin? Kyllä voin mennä. Tai no, en mä ehkä mene. No niin, just ovat maagiakin. No niin. Menis jo matsiin. No niin. Perjantai multa tulee uusi seasoni. Tai huomenna. En oo ihan varma mikä päivä. MP tää season. Kertokaa kommenteissa. Mun mielestä on ollut ihan ok, mutta aseet ei ole ollut niin hyviä. Paitsi Peter Griffinin myyttinen haulikko on ihan hyvä. Tänne paikkaan kuolemaan vaan. Let's go. Yuck. Tää on parempi. Vois nyt mennä tonne.
täällä on jotkut mähiöt. Ihan pienet. Onkohan bossia tapettu vielä? Ei sitä oo tapettu. Meikä menee kuolee tällä. Vitsi tää on säkki. En oo nyt niinku hetken nähnyt noin säkkiä pelaajaa. Ihan sellainen, että hyi hele. Ois saanut pelaa vähän. Tää on varmaan ihan vanhelta. Oh, one shot. Oh shit. No niin nyt hila. Hitto se bossi kävi muuten lähellä. Tällä oli aika säkit luutit. Onneksi taas kun Turtles-kaivos pääsee tänne. Hitsi, pärein. Mihin se meni? Mihin? Miksi niin? Kertokaa kommenteista, käytättekö te tätä Anvil Launcheria? Ite en käytä, koska se on mun mielestä ihan säkki. Et ei oo itellä mikään lempialia se. Ai, se lokkoo. Mä sanoin, että mä kuolen lanniin. Tää on vielä vähän lämpöä. Otkasin. Juu, nyt taas. Sanokaa mitä mun pitäisi pelaa sit. Jossain vaiheessa. Menenkö uuteen? Itse asiassa mä menen. En itse. Nää uuteen vaihdetaan skiniin. Joltara. Ja sitten. Tän dioksia. Onks tää hienompi kaksi, kannattaako tätä ostaa? En oo ite ihan varma, kannattaako tätä ostaa. Kertokaa te, onks se hyvä? Mitäs tälle nyt kävi? Siis juus. Juu. Käykää seuraa TikTokista Tudeson _alpa. Se on mun akkoutti siellä. Mulla on joku 100 seuraajaa siellä. 120 jotain. Tai sit jopa voi olla 130, en oo ihan varma. En aina katso niitä seuraajia nimittäin. Mut jos saadaan 1000 seuraajaa, niin voin tehdä joku päivä liveä. Samoin täällä. Täälläkin mä voin sit tehdä liveä, kun saadaan 1000 tilaajaa. Joo. Mennään fenchingiin, koska miksi ei?
Sieltä saa hyvä aara, niin miksi me mentäis sinne? Taas joku tulee huvulle, eli Korhel varmaan tappaa mut. Sillä oli Lokon pistooli. Jos mä olisin tajunnut, että silloin oli ollut se, mä olisin ehkä voittanut se. Mut kun mä en tajunnut, että sillä oli sitä. Joo hyvin, mä otan tän. Turreti. Voi aina ottaa. Voi mennä källää ihmisiä. Pitäisikö mun... Kattokaa te. Teenkö källi? En mä viide. Tai liilas nipu. Let's go. Liilas nipu. Kertokaa mikä on teidän lempiaset tältä seasonilta. Itellä on varmaan Peter Griffinin haulikko. Mä lähden täältä, että mä kuolen tänne. Voin tulla siitä tonne takas, kun on kerännyt vähän raksaa. Tarvitaan sitä. No. Näistä voi mennä klippaan noin mekismupulat tuolta. Tänne. Toi. Kyllä me nyt varmaan mennään. Ihan ok luutis. Ja bossia ei ole vielä tapettu. Me ollaan ihan hyvissä vielä. Sitten kun mä saan mikit, niin voidaan ottaa lives katsojapelejä, jos mä tuun ikinä edes pääsemään sellaiseen. Uskalletaan. Kyllä me varmaan uskalletaan. En kyllä ikinä itse uskaltais muuta. Te tässä katsojana, niin tää on ehkä jopa vähän helpompaa. Onko se täällä ylhäällä? Otanko luparit? Sitten 16. Tai. Meikä nyt lähtee tänne. I'm out. Älkää kysytä miksi mä teen tällaista. Meikä lähti ihan kyllä ihan turhaan karkuun kyllä. Oisin ihan hyvin voinut jäädä sinne. Pitäisikö käydä hakemaan myyttinä? Voin mä käydä yrittää. Sentään tulee jotain koitettua. Sen voi saada ja sit sitä voi käydä huono tuuri, voi käydä hyvä tuuri. Eihän sille voi mitään, mitä käy. Katsotaan mitä tän kanssa käy. Pitääkö 200 päästä vai? No.
En mä edes varmaan osu se. Tai... Se oli sellainen säkki. Se ei saanut edes tota boksia hakattua, kunnes mä sain tapettua. Joo, mä tiedän. Mun pitäis hankkia näppäimistöä hiiri. Olisi paljon helpompaa pelaa. 200. Siis sitä bossia ei oo tapettu. Sitä ei estä. Siis miten joku voi olla niin huono, ja se ei oo vieläkään saanut tapettua tuota bossia. En tiedä. Kukaan ei tykkää myyttisistä. Ei nyt ei kukaan. Everyone in totally popular. That's on dreams on the popular. Everyone totally popular. Let's go Mythic Loot. No nyt kyllä menee ehkä vähän paremmin jopa kuin äskeisessä matsissa. Sain myyttise, ei oo nyt niin edes hätää. Eikä vetätä. Nythän minejä ei tarvi. Itse asiassa mä menen vauhtiin. Koska miksi ei? Vauhtista saa aina hyvää luuttia. Nytkö joku säkki tän? Sitten mä jään tälle. Kiitos kruunu. Hyvä kun mä sanon, että mä jään sille, niin mä en sit tietenkään jäänyt sille. Pakko olla vähän toksik joskus. Ja 2 samaa paskaa. 2 samaa tun paskaa. Joo. Otetaan, ei sit tietenkään pysty modbensaa. Tästä vaan. Kerätään kaikki kullat. Koska mä käyttänyt 5 tonnia. Ja sit vois lähteä kettuun. Mä oon sit aika surkea pelaa, etteilkää ihmetellä, kun mä oon näin säkki. Mut siis nää mun vastustajat on niinku ihan surkeita. Mut mä en tiedä mitä näillä on olemassa niinku. Siis varmaan just ne servun parhaimmat on nyt jäljellä. Mut hyvät luutit mulla. Mulla on tuolla medarit. Ette te vaan näe sitä. No nyt te nyt jotenkin näette sen. Everybody to the popular. Kohta kuuluvan tirudiru ja joku snippaa mut. Toivottavasti niin ei käy. Onks Recklessis bossi? Arvakkaas mihin me nyt mennään. Recklessiin tietysti. Koska siellä on bossi. No mä en tarvii sieltä kyllä sitä SMG, mutta sen medaljonin mä voin kyllä ottaa ihan ilomieli.
Nyt tappaa 17 ja jäljellä. Ei ku... Häh? Bossi tapettiin jo. Mä halusin medaljoni. Mä en muuta tiedä missä se on. Ehkä. Se on tuolla tun paikassa. Itse asiassa tehdä näin. Niin saadaan tehty. Tai sitten menee valossa. Se olisi kyllä aika läppää, jos mä yhtäkkiä vaan snipaisin se. Kertokaa kommenteissa millä te pelaatte. Xbox, PC vai Pleikka vai Switch vai puhelin. No puhelinpelaajat on kyllä sellaisia vammakasoja. Kuka silleen edes pelaa? No toki jos sä jaksat rahaa ohjainta mukana, niin kyllä se on sit järkevää, mutta 200, eiks? Siis ajatelkaa, että tää liila pumppu vetää päästä 185, eli yhtä paljon kuin legendaarinen spasi, joten se meinaa sitä, että legendaarinen spasi, eli legendaarinen Iron Warmor Hammer Pump Shotgun on huonompi kuin legendaarinen, tai siis parempi kuin legendaarinen spasi. Miettikääpä sitä, että se on parempi. Onko tuolla muuten SMG? On se SMG, mutta en mä sitä halua ottaa. Missä toi on? Tuolla se rännää. Jäi. Mä haluan SMGtä. Mä vedän muuten mieluummin näillä. Se banaani oli kyllä säkki. Kuka sitä skiniä edes käyttää? No antaisi, jos joku teistä käyttää sitä skiniä, mutta se ei oo nyt vaan niin hieno mun mielestä. Syön näitä banaaneja. En tiedä miksi, etpä saa helaa. Nyt tostakin mun pitäis sanoa niin maksit, jos... Tai no, ei nyt ihan oo maksit, mut sama asia. Top 10. Top 10, 7 tappaa. No niin, se meni sit sinne. No mä pelaan liian varman päälle. No. Voi vittu, parkouraaminen. Ärsyttää, kun se on tossa pelissä. Ketään muuta. Laittakaa kommenteihin, jos parkouraaminen on vammaista. Yhdestä 100%. Näkiks toi mut? Näkiks toi mut toi medaljon pelaaja? Juu, en jaksa. Tietenkin se puhutaan medallista, no. Kai se on jotenkin pakko.
Kiitos vammainen. Kiitos apina. Kiitos ilmaiskin. Joo, no toi on hieno. Toi skini on ihan hieno. Miksi mä ampus nipulla? Niin. Se meni sit sinne. Et anteeksi. No. No sitten. Moro.